Uudenmaan kansanedustajavaaliehdokas Saara Long. Mikä on mielipiteesi Itä-Uudenmaan kehityksestä? Onko se taantuva vai mikä on sinulle vaihtoehtona sille? Viime aikoinahan se on ollut huolestuttavan taantunut. Ja ollaan nyt tyytyväisiä siitä, että tämä ehdotettu metropolihallintokuvio ei tule menemään sellaisenaan nyt nähtävästi läpi, koska se olisi tarkoittanut Loviisalle ja muille Itä-Uudenmaan reuna-alueen kunnille sitä, että ne jäävät vähän niin kuin toissijaiseen asemaan ja kehitys metropolialueella olisi keskittynyt ainoastaan pääkaupunkiseudulle. Koetko julkisen liikenteen lisäämisen mahdollisuutena muuttovoittoiseen Itä-Uuteenmaahan? No minun mielestäni tämä ei ehkä ole se pääasiallinen ratkaisu, millä muuttovoitto saadaan käännettyä kasvuun Itä-Uudellemaalle, vaan kyllä se olisi ensisijaisesti pienten ja keskisuurten yritysten tukeminen ja niiden toimintaedellisten parantaminen. No niin, Saara, olet ammatiltasi rikostutkija. Rikoskemisti. Rikoskemisti. Mikä on tulevaisuuden näkymä Suomessa? Mihinkä suuntaan ollaan menossa? Mitkä valmiudet teillä on oikeasti tutkia rikoksia tällä hetkellä? No, rikoslaboratoriossa tilannehan on suunnilleen yhtä huolestuttava kuin koko poliisissa yhteensä. Eli jos poliisien määrä Suomessa on pienin Euroopassa per kansalainen, niin samassa suhteessa meillä on resursseja rikostutkintalaboratoriossa. Eli jos halutaan säilyttää nykyinen tutkinnan taso, niin siihen pitäisi saada nyt panostusta lisää. Niin, Saara. Jos käy niin, että sinut valitaan eduskuntaan, pidätkö lupauksesi? Pidän. Olen luvannut tehdä hyvää perussuomalaista politiikkaa ja noudattaa perussuomalaisten vaaliohjelmaa, ja sen aion pitää. Kiitos.